Moi, mä oon Joukkuks ja tänään me yritetään speedrunnata Barry's Prison. Vedetään normi easy. Tästä näin. Pystytäänkö me lyödä? Kiva ei. Aivan sama. Mennään nyt vaan tästä eka yli. Piu. Ei ihan. No melkein tiputtiin. Lyödään. Pum. Sitten me pompataan palikka, pium. Pim, pium, pata, pim. Sitten me otetaan noi. Pompitaan. Jos me oltais oltu hetki myöhemmin, niin nää ois varmaan pian tippunut. No toi näköjään tippui itsestään. Sitten me speedrunnataan tältä pullelta poliisilta karkuun. Tää on näköjään tosi huono porrasjuoksija. Ei voittais tommonen jätkä ainakaan missään porrasjuoksukisassa. Pompataan. Alas. Sivulle. Pium. Kopop, onko siellä ketään? Vai me tarvitaan lapio? Kaivetaan. Itko ne tuolla haisee? Täällä ainakin näyttää haisevan. Täällä näyttää ihan normilta. Katsotaan mitä täällä. Tuolla ei oo mitään. Okei. Kiva, meillä on tässä tämmönen suihkukit samalla. Ja sit me vaan spawnataan johonkin laavapaikkaa. Pomppu. Jes. Ja pujoing. Nyt me hypättiin toi. Kierretään. Riksot. Pomppu tosta noin. Katsotaan tuleeko palloa. Ei tuu näköjään magma. Nyt tulee magma. Tehdään tästä vähän niinku tämmönen pikku oikoreitti. Sittenkään. Ketä sä olet? Kääntään. Karkuun. Riksot superkäännös. Pomppu. Pojoing. Sitten me mennään tähän meidän nosturiin. Onks tuo laava? Tota mä en tiennyt. Sitten otetaan tästä tämmönen pikku energiajuoma. Pistetään periseneen. Noniin. Pomppu. Kannattaa varmaan hyppää aina näillä keltaisilla. Nyt mä tajusin. Meidän pitää hyppää aina keltaisilla, kun on noin juoksuitut. Pomppu. Jes. Ekalla. Meidän pitää kyllä tosiaan speedrunnata tää. Aikaa on mennyt niinku pian 4 minuuttia, me ollaan näin pitkällä. Ja kun tässä oli tää kikka, että piti hakea täältä tikapuut. Niinku missä ne tikapuut on? Ne on varmaan täällä. Pidetään toi. Ja täällä on tämmöset jutut tikapuut, mistä me päästään hyvin. Laitetaan ne tähän. Sitten tosta noin. Sitten kävele nopeasti toi. Tää on vaikea kohta, kun tässä tulee tää tuuli. Ei, me hävittiin toi kohta. Pompataan tosta. Tässä pitää vaan pomppia. No sit tää tuntuu aika helpolta. Pompataan tosta sivulle. Tikapuut. Sivulle. Pomppu. Joo, kiva.
vaan. Pomppu kuolemaan. Pomppu kuolemaan. No niin, nyt me päästiin. Eiku tosta. Pomppu, pomppu, pomppu. Pomppu. Close the valves. Pompataan tästä tää äijät. Tosta noin. Eiku, meillä on vielä monta tämmöstä. Tehdään tästä tämmönen nopeutus. Nopeutus ja nyt me päästään ehkä. No niin nyt me päästään, joo, nyt me päästään tästä. Toi tuntuukin paljon järkevämmältä, että me saadaan noin se tehtyä. Sitten meidän pitää hyppää tähän. Pojoin. Tässäkin on varmaan tää keltainen juttu. Paitsi että tää vähän niinku valmiiksi heittää meidät. Pystytäänkö me tehdä se takaperin? Ei. Testataan tehdä nyt etuperin ihan. Pomppu. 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 Sitten viedään viimeinen vaikein kohta. Jes, me päästiin tää. Sitten me kävellään tällä hassusti. Ylös tikapuut ja... täällä on tämmönen kolo. Meidän pitää hypätä tosta. Sitten me mennään vaan eteenpäin tätä. Sitten pitää jotenkin nopeasti mennä. Gary the Chef. Pung, pung, pung. Eiku, ei me tolla niitä tapeta. Vaan täällä on joku food suuka. Ottaakohan tää mitään? Ota se. Ei. Ottaa banaanista ja hampurilaisesta ja tomaatista ja kaikesta. No niin. Mennään täältä tän. Mitä täällä on? Okei. Pum. Tommonen maaginen pysähdys. Otetaan tästä näin, pompataan tohon. Exit. Pomppu. Me ei edes tarvinnut pompata. Ei. Väistö. Meillä on vielä pari muuta pitää tehdä. Meillä on mennyt vasta 8 minuuttia näissä jutuissa. Me voidaan saada tehtyä tää tosi nopeasti. Noniin, jes. Oho, miten me pompattiin yhtäkkiä. Sitten kävellään tästä nopeasti. Tohon pomppu. Otetaan tämän. Tässä on muuten varmaan semmonen temppu, että me saadaan vaan laitettua se. Näin. Oho, me saatiin se. Otetaan se näin. Noniin. Sitten me saadaan otettua se uudestaan. Ja me päästään tää nopeammin kuin koskaan. Ja meillä on vieläkin tää food bazooka. Otetaan eka sun kädet pois. Toinen käsittää ja otetaankohan banaania, omenaa ja ananasta ja kaikkea. Se puoli siihen. Meillä on vielä näyttää rahaa näitä kolikoita. Mikäköhän tää juttu on nyt? Oho. Ajamme päin seinää. Driftausauto täällä.
nopeasti gas stationille. Tehdään tämmönen kikka, että me päästään tästä paljon nopeammin, kun me hypätään täältä tohon ja päästään oikoreiteen, ettei meidän tarvitse käydä tuolla gas stationilla. Niin, sit me päästään... Me ollaan muuten ehkä läpästy tää. Niin.